miten trollit ja homma hoitaa. Tyylikkäästi menee. Sitten tuukka liikkeeseen. Ylös, reunamerkki kierretään tyylikkäästi. Jälkeen uudetaan. Ja keskeltä merkkiä. Ylös, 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 ylös. Ja kiertää jälkeen. Taas kerran miestä kuntia omia pahoja. Kyllä. Muistakaa, niin kahvilla tuolla raikkasäteellä tulee tarvittaa. Annetaan raporit tuolta! Ja maalissa myöskin tänä viikonlopuneksi Ilo-Pellerissä kikkoa pohtivarjoa. Riittääkö voimaa? Rokkonen mennä! Fanko! Viittä vaille. Mutta loista suoritus. Kaverit varmistelee, ei saa katulla, niin joku menee vastaan. Pelkkää seksiä, seksiä, seks, Christopher Hall ja T-Rex. Hiekka pölyä, mutta näin. Parkkipaikka, se on tosiaan tämäkin. Daniel Dickerson ja lähtee hyvällä vauhdilla ja menee ylös. Vauhti pito. Morten Löfstugen Gladiator. Se on sitten taas purtunut kuin tässä. Hillintä tiivi. Ja mennä ja nukkua pystyssä. Sitten katsotaan pitkän aikaa filmiä. Mutta niin se vaan. Time for champagne. Modified class. Modified luokka. Kolmantena third. With Willister from Finland, Jare Salonen. Palkintojen jakamassa prizes will be given by, of course, kilpailun johtaja, director of the race, Birgit Vartiainen and Anneli and Saija. Hey, let's give applause for the girls. Beautiful women trio. Jare is so familiar with the podium place, so it's not a new experience. But okay, second in the modified class.
from Iceland with Willis, Ragnar Robertsson. And the points difference was between the second and third place 50 points. Eli pisteero on 50 pinnaa kakkosen ja kolmosen välillä. Mutta vielä tiukempaa oli ykköspaikan välillä, nimittäin voittaja voitti kakkosen 30 pisteellä. The winner was with only 30 points difference. Suzuki driver from Finland, Tuomas Nyholm! That was a tough competition. Upea kilpailu. On se hienoa, kun mun ei tarvi halata. Hey, here are the best drivers of today in the modified class. Yeehaw! Oops. Points difference, second place, also from Iceland, Gisli G. Jonsson. Gisli. And also in only 50 points difference, winner with exactly 2000 points. From Norway, race runner Finn Erik Lövri. Tällä miehellä on kyllä kaunis nimi, kun ajattelette etunimeä. Ladies and gentlemen, Finn Erik Lövri. And here the best drivers in the unlimited class. Congratulations.